Kertoja on Vappu Komulainen, omaa sukua Komulainen Kuhmon Korpisalmen Koivuahosta. Hän on syntynyt 29. heinäkuuta 1880 Korpisalmen Mämmelässä, josta hän on tullut minieksi nykyiseen asuinpaikkaansa. Mämmelä ja Koivuaho ovat samalla aukealla Korpisalmen kaakkoisosassa. Yhtä evakkomatkaa lukuun ottamatta Kertoja on aina elänyt kahdessa edellä mainitussa talossa sekä ollut palvelijana lähinaapureissa. Nauhoitettu 8. elokuuta 1961 Korpisalmen Koivuahossa. Onko tässä paljon taloja tässä aukealla kaikkia? Nytkö? Niin. Tässä on 6 taloa. Se on tuo nyt autiona tuolta maantien toiselta puolelta. Paljonko oli silloin teidän lapsuudessa? Ei kun tämä ja sitten tuo, missä minä olen syntynyt tuossa keskimmäisessä talossa. Mikä se on nimeltään tuo? Mämmelä. On se, jossa minä olen syntynyt. No ootteko te muualla kerennyt ollakaan kuin tuossa synnyttäjä? Enpä ole ollut. Siitä on noussut tänne. Evakossa sitten. Ja palavelijana olin jonkun vuoden vähän pois. Missä päin palavelijana? Rastilla tuossa naapurissa siitä vähän eteenpäin. Sinne järven rannalla on se talo. Eikö se ollut ennen tuo palavelijana olo ihan toisenlaista kuin nykyään? Olihan se vaan. Mikäpä siinä. 100 markkaa vuolta maksettiin eikä mitään muuta. Ruuvahan on antaa. Huono vuosi tuli vielä silloin. Sitten ei koesta päästetty enää minua. Tämänkään toiset jo eivät ole sitten lähteneet. Pitikö se tehdä semmoinen sopimus siihen aikaan? Piti vaan saada sitä lähteä poiskin, jos halusi. Niin, nehän antoi niinku sen pestirahan aina, kun vuoksi pestasivat. Mitenkä se pesti tehtiin? Eikö annettiin se raha, kun lupautui olemaan. Sen sillä. Mihin aikaan ne vaihtui niin kuin palavelijat talossa? Marraskuun 1. päivän jälkeen ne vaihtui. Sehän kun sanottiin kekriksi täällä sitä marraskuun 1. päivää. Senhän ne juhlivat. Oliko sitä palavelijalla vapaapäiviä sitten? Ei. Pitkä päivä aamusta ilta. Ei toki. Mitä työtä ne tietätti palavelijalla? Sitä karjaa hoidettivat ja turpeita hakkuuttivat ja havunmyllyä pyörittivät palavelijoille yöaikana. Päivällä talon töissä? Päivällä talon töitä, mitä pirttiin kuului. Kangasta kuttaa ja ommella ja mitä vaan. Lattiita lakasta ja emäntä siinä auttoi kaikissa. Te äsken sanotte, että ne juhlivat silloin marraskuun alussa. Nehän laittoi silloin oikein sen, niin kuin kekriruuvat täällä laitettiin kaikki. Niinhän ne juhli. Ukot viinaa juoda. Sekö oli iso juhla tuo kekri ennen? Niinhän se oli. Ei sitä nyt petä nykyään täällä enää ollenkaan. Mitä ruokia ne laittoi silloin kekriksi? Kun eläimiä teurastivat, ne sitten lihaa panivat niin paljon kiehumaan pattaan päiväksi. Ruuat oli päivän pöydällä ja talakkuna keitettiin aamuksi ja päivällä keittivät puuron ja sillä lailla. Tarjottiinko vieraillekin? Tarjottiin, kun vaan olisi ollut vieraita. Olihan niitä sitten aina iltasella, kun ne nuoret kokoontui iltamme, vaan meillä oli semmoiset vanaukset, että ne ei päästäneet meitä. Meidän piti olla kotona. Ei mihinkään. Pitikö ne silloin jo iltamia? Pitiväthän ne. Niin kuin täällä sanottiin, että yöksyt. Yöksyt? Niin. Sen sillä nimellä. Pitihän. Ei meidän vanhukset ei antaneet lähteä. Ne piti meitä niin tiukkaan. Ja ei vähän paha olekaan. On vaan maailmassa aikaa oppia. Kaikki. Mitähän ne siellä yötsyillä lie tehnyt? Kapiireja pyörivät ja kahvia ja mitäpä muuta. Minkälaisissa paikoissa pitivät niitä? Noissa, niin kuin siellä rastilla pitivät ja otakoissa sieltä eteenpäin, kun oli tavoin. Ei ne tänne puolelle ottaneet niitä mihinkään. Siellä ne piti. Siellä kun oli enempi palavelijoita. Se palakkaväki kun kokoonnut sitten. Oliko siellä soittajatkin? Oli milloin oli ollut ja
Minä en ole saanut kuin yhden kerran olla koko niissä piossa. Silloin kun olin siinä rastilla, niin silloin kun pitivät siinä. Väkeä taisi olla kovasti. No tietysti. Ennenhän kun viinaa talossa keittivät, niin nehän sitten ukot joi niitä kokoontuvat jo. No ei ne siihen aikaan niin tapellut, kun ne nykyään tappelua aina, jos missä on. No sehän on ihan tapana nykyään. Niin, nykyään se on. Ei ne ennen. Ne pahankuriset veivät riiheen ja saunaan ne ukot. Joutiko lapsena leikkimään silloin teidän nuoruudessa? Meillä oli siksi tiukat vanhukset, että ei sitä ollut sitä leikkiä aikaa. Sitä kun piti jo pienenä lähteä, kun se oli se lehentaatanti oli ja kesällä ja sitten se marjanpoiminti tuli ja niitä pieniä penskoja piti hoitaa, kun niitä oli pienempiä. Eihän sitä ollut vappaa. Minkä sitten kun menivät aina niitylle niin sittenhän ne sai huimat siellä keskisällä. Minkälaisia leikkiä silloin oli? Minkälaisia kivilehmiä ja käpyjä ja niitä kaikkea. Eihän niitä kehtoisi kertoakaan semmoisia. Semmoisethan oli leikkikalut. Ei ne ole niin kuin nyt on leikkikalut. Kaupastahan nykyään on. Niin, on meidän lapsille ostettu. Oliko tuommoisia piilosilla oloja ollenkaan? Olihan sitä piilosilla. Ja sitten kaikkea semmoista keskessä, mitä aina keksittiin semmoista leikkiä. Meillä kun oli tuossa monet, kun oli kahdetkin täällä, ennen sanottiin niitä huonemieheksi niitä, kun täällä oli se puhe, että huonemies, kun niitä oli semmoisia 2 leskeä, oli yhdellä aikaa niillä lapsia, niin niiden kanssa aina niin huoassa sitten se aikaa. Sitten äitit oli niin kovat, jotta sitä ei saanut tapella keskessä. Sitä annettiin kyllä vitaalle. Sehän oli hyvä opetus. Se oli, ei se ollut paha, ei sitä pidä moittia. Ei ne ole niin kuin nykyiset lapset, ei niitä kuriteta. Ne sopii vallovivan kanssa. Kantelot sitten toistensa perään. Niin. Ja tuuvaa aina, jotta se teki niin. Vaikka itse tuusi vikaan. Niin, se oli. Ja sitten kun alkoi siitä varttua, niin sitähän piti olla, kun ne sirpillä kaikki leikattiin siellä leikkuupellolla ja sitomassa niille ja kaikkea semmoista hommaa. Ja haravoja niitä soeta kesät siellä kohdalla. Paljon sitä kenkää ollut. Pitikö teillä nuorena paimenessa olla? Piti olla paimenessa. Vielä tässä talossa ollessa on pitänyt olla paimenessa, kun lehmät salolla kulkivat. Ja ehtii niitä lehmiä. Eikö se ole pitkä tuo paimenen päivä? On se vaan mikävä siinä auttaa. Nyt eihän nujen tarvitse paimentaa. Onko täällä karhusta ollut ristiä? Oli siihen aikaan karhusta risti. Lampaita tappoi ihan aituvirille ja sitten lehmiä ei tuossa minun koessani tappanut, vaan tässä talossa ollessa on tappanut lehmiä. Karhu. Tuonne Salo oli, kun ne mennyt peninkuormaan päälle, 10 kilometriä menivät. Sieltä piti sitten hakea ja paimentaa. Kyllä sitä ei ole joutunut olla ihan leikkiä. Sopi sanoa, että kun monet sanoo, että kun paljon työtä pitää, niin heti kuolla, vai ei vähän tuosta. Tähän asti. Mutta tekee vain tyytyväisellä mielellä, mitä on. Niin, ja nytkin vielä minähän tien, jotta saunaa lämmittelen ja lattiota lakasin ja tuossa keittiössä auttelen. Paremminhan se aikakin kuluu. No paremmin. Eihän joutamana kulu aikakaan ja siihen tönkistyy vanaa. Ei. Veikko. Sitten kun kasvoi isommaksi, niin siellä piti olla aina miesten mukana, kun niitä huuhtia raativat ja ne poltettiin ja ne kun rovittiin ensin, kun ne polttivat semmoisia rovioita. Ja sitten siellä kartunkerruussa piti niitä pieniä puita sanottiin kartuksi, ne kerätä niin isoja rovioiden viereen. Sittenhän ne, kun ne taas polttivat, niin samalla lailla olla niitä keräämässä, kun ne siirteli niitä. Semmoista se oli.
Mihin aikaan ne tuo huuhaa hakkasivat? Niin kuin tänä keväänä hakattiin ja ensi keväänä poltettiin. Kaikki mehtä kerralla? Niin. Niin. Ja sitten sinä kesänä pantiin rukkiksi, kun poltettiin. Ja toiset kasvoi ihan hyvän rukki. Sillä vaiheessa on täällä maailmaa eletty. Pitikö se useampaan kertaan polttaa se kaski? Ne roviot toisena keväänä. Ei sinä kesänä, kun se poltettiin se kaski. Se sitten seuraavana keväänä rovittiin vasta. Ja sitten poltettiin ja sitten niille nurmikoille siirrettiin, kun ne sytytettiin, ne ensin niihin kouttiin niin ne puut nurmikoille. Ja sitten kun ne ei palannut, niin ne siirrettiin sitten kangilla toiseen paikkaan. Sillä lailla. Miksi sitä tuota toimitusta sanottiin? Sitä sanottiin, että rovita ja sitten vierrettiin sitä, kun ne siirreltiin ne tuliset kekäleet. Se oli viertohomma. Jäikö palamattomia kohtia? Ja niitäpä sitä piti poltella sitten viimeksi. Minkälaisella välillä ne muokkasi niitä? Semmoinen niin kuin sormihaara, vaan ne auran piikit, vaan puuperään naulattu ne rauvat ja niillä piirtelivät. Ja sitten karhit, puukarhilla, eihän ne rautakarhia sinne. Ei ne ollutkaan, kun ne oli ne piikkikarhit, vaan lautaan naulattu ne. Tietysti on teidän perukalla vielä semmoisia karhia. En minä kyllä ole nähnyt. Meillä on vielä sota-ajan jäljestä tietysti. Minkälainen se on se puukarhi? Ja siinä on semmoista viisinäin puuta on meidän karhissa tuossa. Ja sitten siihen ne terävät rautapiikit pantu. Ne aika pitkät, näin korkeat syödä. Semmoisille. Oletteko kuullut, että semmoisia ihan puisia karhia olisi? Oonhan minä kuullut ja nähnyt koko peltoja karhittu. Ennen perunathan sillä karhittu. Mistä puusta ne tehtiin? Kuusesta. Semmoiset paksut kuuset kun ottivat, niin ne lohkovat ja sitten ne pitkät oksat, kun niihin jää paksut, niin ne sitten pantiin rinnakkain ja semmoisella puut yli ja vitalla niovat ne kiinni. Ei sitä nauloja ole. Eikö ollut laattaankaan, en minä sitä muista. Minne ne pantiin sitten, kun ei tarvittu enää väliajalla nuo karhit? No missä lemmillä on. Ajeletkaan sieltä. Nämähän meillä on kaikki suojassa, mitä on meillä vehkeitä. Ei mitään, ne on meillä nyt ulkona. Ottiko ne kantoja pois siitä kuusta? Ei, kun ne semmoinen, kun vesuriksi sanottiin. Sitä niin sillä vesurilla ensin hakattiin se pieni mehtä sinne maahan ja sitten se iso mehtä hakattiin päälle. Sen pienen. Pitkään kantoon? Eihän ne pitkään hakannut. Kuitenkin semmoinen tavallinen niin kuin maan rajasta näin. Jos näin, niin tuli isompi puu, niin kuin kämmenen. Juurta. Tässä ollessa, kun minä olen ollut niin monta huhta vielä. Minulla kun on niin kohta 60 vuotta tästä. No se taisi joskus hyvin onnistua. Ruis. Niin. Vaan sehän onnisti hyvästi. Siinähän tuli oikein hyvät ruis. Onko samanlaista kuin peltoruis? Mitäs? Oli olokin kovempi. Jäykempikö on? Niin, jäykempihän se oli. Niistä monjasta niissä oli hyvä lähtö. Niin kun riellä puitiin sitten talvella, eihän te kesällä so sieltä. Nehän piti sinne puhuta. Talvella sitten puitiin, kun hevosella. Sirpillähän se leikkuu silloin tapahtuu. Sirpillä tapahtuu. Selvittäkääpä tarkkaan tuo ruislyhteen teko. Mitenkä ne tehtiin? Kuinka isoja niistä jää? 5 pijonan pantiin, mikä pysyi vaan tässä. Ja se sitten sijoitti. Ja 10 lyhettä pantiin sitten kuhilaassa. Niin se tehtiin. Millä ne sijoitti? Siitä otettiin siitä samasta lyhteestä. Se piti sitten se tähkäterttu panna sinne latvapaan päälle. Se pistää se tyvi alle täältä päin, niin se latva kääntyi sinne latvojen päälle, että ne puiessa riihessä lähtee. Nämä riihessä leikattiin sitten ne sitteet poikki, ennen kuin puittiin.
Ohrista ei leikattu. Sitten kun ne oli kuivanut siellä, niin kun ei saattanut silloin syksyllä puida, niin kuhilaalle kun ne jäi sinne. Ei, närtteisiä ne puhuttiin. Närtteiksi sanottiin, ruisnärtteitä. Minä en ole nähnytkään sitä. Minkälainen se oli? Se pannaan 3 puuta, yhden pannot keskelle latvan kohdalle pitkän puun ja sitten laajoille lyhyemmät niin tyviin sittejen kohdalla. Ja semmoisia sitten pitkiin ihan närtteitä. Närtteiksi sanottiin täällä. Miksi missä sanoo? Tuliko niistä korkeita? Tulihan ne ihan parin sylen korkuiseksi. Eihän tämä matalaksi sota. Niin kuin ennen 3 kyynärää, kun oli se syli, niin nehän pani. Se oli ihan määrää se. Ne mittasi jo miehet, kun ne lyhyen sotan tiesi, niin nehän mittasi jo sen alan, jotta mikä siitä tulee korkea. Se ei ole matalaksi. Peitettiinkö närtteet? Peittiväthän ne niillä lyhteillä. Ei havulla ole peitetty tässä. Minä en ole nähnyt havulla, vaan niillä lyhteillä. Työt pantiin ylöspäin. Sitten katkaistiin se viimeinen lyhe siihen päälle. Se 2 pantiin ensin toinen toiselle päin ja tyviin päälle katkaisemalla. Semmoista on se. Ne taisi olla kaukana ne huuhat joskus. On tästä viimeinen, missä oli, niin 2 kilometriä. Polttoaikana on mahtanut pitää olla hanakkana siellä. Kanepää kun tuulen alta sytyttivät ja sitten sieltä kun alkoivat vähitellen. Sittenhän se piti ylöspäin nostaa se pala. Eihän saa ottaa tuulen päältä, sehän menee kaikki väkivaltaisesti. Ei sitä voi mitkä sitten, kun se syttyi. Ei. Sehän piti tuulen alta sitten. Ja ojat jo kaivavat, jotta se ei siitä mene sitten sammalesta yli. Niin kuin pinnan kuopivat pois siitä kentästä. Kun se tietää me tässä, kun sammalla ja pouella sytytetään, niin sehän menee paikalla siitä. Ja sitten vartioivat siellä närreiden kanssa, että se ei tuli pestämään. Harvoin se ryöstää tuli. Kun varottiin? Ne, ei se ole reikka. Ja satteen nokassa aina se tuli. Tämä oli ihan tavallista ennen täällä se huuhaviljely. Suomussalmella ei ole enää monta, jotka olisi ollut matkassa. Ei. Ei ole. Täällä vaikka oli sitten monia niin laskuja, että ne ei kehanna. Minä luulen, että noihin latvan ei kumpikaan ole käynyt huutamaan. Ei ne ole käynyt. Vaan tuo rinteisäntä sanoo. Jos se määttäisi sinne rinteen, sieltäkin jos saattaa tarinaa vasta. Sehän oli iso töistä se. No se vaan kun se ei leipä tule. Ei se tule. Talvella taisi pitkään riittää tuota riihenpuintia. Ne vaan syksyllä täältä pellolta puitiin. Ne vaan sitten sieltä huuhasta. Tuliko huuhasta montahin riihtä joskus? 5-6 toisinaan, kun isot riihethän ne oli näin isommissa talossa mukaan. Sinne vähän yli 300, kun panivat ja 400 lyhettä. Lyhteiksi, kun sanottiin niitä. Niin. Selvittäkääpä tarkkaan tuo riihen ahtaminen alusta lähtien. Niinkö? Niin. Eikä työ ole sitä. Onhan tullut ahetuksi monta kertaa. Sehän ahetaan, kun sinne kun parret on, ja parret on yllään vielä riihessä. Ja sitten oikeat parret, kun niin ahjo alas. Ja sitten se ahjilauta siinä alempana, jossa seisottaa. Niin sitä ei meikäläinen yltänyt 4 parrelle ahtoksi ja 3 parrelle justissa se lappavarsi. Väliin oli ne 3 parret, joita se riuvuksihan ne monia sanovan parreksi, täällä sanottiin niitä. Ei ole täällä sanottu, että riihen riuvu, kun parreksi vaan sanovat. Ja sikäli on minulla mennyt ikänsä. Niin sitten se latvaparsi, jotta se ylti siihen vastata, jotta se ei koavu niin kuin ruislyhe. Ohralyhteelle ei ollut kuin toisessa välissä aina se alempi parsi, sillä yllä. Jotta ne ei koavu. Ahoshan koattuu, kun vaan se latjataan nuin. Ei ne kuiva sitten. 5 ja 4 oli sitten sitä väliä, mihin se ahettiin. Se riiti. Minä työttä ymmärrä, kun minä sanon ahettiin. Kyllä minä sen ahtamisen tiedän. Niin. Se toinen antelee sitä lyhteitä sille ahilaudalle. Yksinään sotalla. Koko riihen leveydeltä, kun sitä kerralla saatti ahtaa sinne?
Tai sitä ahilautta, miten näin kulki ja ahtoi vaan sinne ylös. Siitä ansi lähti toisaalle. Siirrettiin ahilauta ja ne pariksi. Eihän sitä koko riihen päälle tullut tuota ahosta. Uunin kohdalle ei. Niin kuin oli ne kiukaa uunit, semmoiset aivan muuratut, vaan kuitenkin eihän sitä siihen saata, kun se liekki nousee sitä ylätorvesta. Sehän kun ei puupala, jos ei ollut sitä henkireikkeessä otassa. Niin siihen kohdalle ei. Oliko siinä kiukaa eissä parret vielä, pikkuset parret? Ne pantiin toisin päin. Seinin viereen yksi pantiin ja sitten toisin päin pantiin semmoiset lyhdet niin päälle, että saat sen nurka-ahto. Se oli tässä ihan tuossa lähellä se riihi ennen. Meidän riihi on nyt kuivaamana tuolla, joka 100 ajeleesta tehtiin. Kun ei ollut minkäänlaista täällä velhettä, niin piti riihi tehdä vielä 100 ajan jäljestä. Kestikö se kauan lämmittää tuo riihi? Joka aamu ihan se kuiva aikana puhuttiin. Sitten joka toinen aamu. Yhden aikana lähdettiin riihelle. Aikaisemmin on lähdetty. Yhden aamuisin, kun piti se saada aina näin 7 mennessä. Olla jo kaikesta selvä. Massinoituja puituja. Siitä pottupäivällä. Sitä kun pottuu pottia. Ja nyt on missä ennen semmoista ennen oli. On täällä vielä, jotka kuoppii potu. Ei meillä ainakaan tätä 2-3 päivää. Sehän oli vähän erilaista tuo ohrariihen puinti joku ruisriihen puinti. On, lattiin ne ohrat illatajassa. Ruisrukkiita ei tullut riihen latteelle kun 3 lataista, vaan ohre 5 ja pantiin aina ja toisinaan puolivyöllä 6 latasta. Sitten jokaiselle latajakselle kun puoli. Eihän sillä kauan. Isojahan ne on ne riihet oikein. Isojahan ne on. Isoja riihiä. Minkälainen se on se latajas oikein? Sitä minä en käsitä oikein tiedä. Ensin kun latjataan näin yksi puoli ja sitten päälle toinen puoli latjataan. Siitä tulee latajas sitten. Sitten se yksi puivisen latajaksi. Vaikka pitempiä ne tullahan ne kun pitkät ohrat, niin pitkiä sinne latajakset semmoisia. Se on ohraa muuta. Jos nyt tämä vuotis se ohria pantaisiin, niin ei sopisi monta latajasta. On pitkät alat. Oliko sitä montakin puijoa isossa riihessä? 4 ja 5 aina. Ohrariihellä 5 ja ruisriihellä 4. Minkälaisilla välineillä täällä puitu on? Riusaksi sanottiin sitä, jolla puittiin. Minkälainen se riusa on? Kepinenässä semmoinen juurin kun ottivat ja siinä se mutka ja siihen pantiin se naru, se nahka. Joka sitten siihen kieleen, kun pantiin naulasivat sen nahkan, niin se pantiin sitten sen kielen nahkan mutkaan siitä varsi sillä. On niitä meillä vielä nytkin niitä riusoja. Eikö sillä äkkinäinen itse jäänyt? Lyövi vaan kyllä oppii varmaan. Ei sillä oppinut liikaa. Pitikö kääntää tuo ohrariihi? Pitää se ruisriihi. Latajaksi. Pitää ne kääntää. Eihän siitä muuta. Minä olen muutaman kuullut sanoa, että tuo rusan puinti se sitten kovaa touhua. Eipä me joka tuon latajaksen jäljestä jyvänniksensä. Laatamat lakastaa ja pehkut kun puijan siitä ne otetaan pois, niin sitten jyvättiin. No moniathan ne kun lapiolla vielä käänti sen rusaan, kun puivat en siitä kaikki heittivät siihen. Se on hiasta ja vaivaa. Kun ne on joka lattialta, niin ei tarvitse kääntää eikä. Sitä rusaksi kun sanotaan täällä. Minkä tässä se kova ollut puija, se rusa? Se on kovaa, kun se tulee pehmeä ja paljon ja pehkua. Se ei lähde jyvästä siikana. Sillä lailla. Paljon ja ruumaa. Onko teidän aikana vielä käsin selvitetty viskattu? Ei oo. En ole minä sitä nähnyt. Viskasi meidän äiti ennen aina joskus noin, kun
vähäsen puivat aina riihessä, kun se yksi käskö siellä köyhyydessä puida jo vähän etukäteen, niin aina viskaa. Sitten tuulti. Mitenkä se viskuu tapahtuu? Minä en ole Eihän nähnyt. ne kun pannot kokoavat sen rusaan ja pannot siihen pölkyyn ja noin nahkovat, niin ne oikeat jyvät mennään kaavassa, ne siihen jäpi pölkyn taakse ne huonommat jyvät. Ruumenet ja välistä. Mitä se tuuluttaminen oli sitten? Ne jyvät, jotta ne puhdistuu, tuulettiin. Eli pohtivat seuralla. Puohtivat? Niin, seura. Ne noista pajun pihjaloista oli sellaiset puuseulat isot tehtynä. Pihjalan vuorosta semmoista. Kiskottu pihjala. Ja sitten se semmoisen koivuvantteeseen naulattu koivusta tehty se sillä. Kyllä ne ennen osasi. Mitenkä se tuo ruisriihen puinti erosi ohrariihestä? No ruisriiha on siihen näin helppo puida. Pehkut otetaan, ei sitä tarvitse jyvätä. Pehkut. Aina se latajat sen jylestä. Onko täällä seinään lyöty ruista? Petäjälammilla nytkin lyövät, kun siellä ei ole puimakonetta eikä mitään. Siellähän vielä kaikki tehdään käsin. Siitä rinteeltä on 2 kilometriä sinne Petäjälammille. Siellä näkisi ihan omilla silmillä ne vehkeet. Siellä nytkin vielä tehdään. Minkä tähän ne seinään lie lyönyt sitä? Jotta enimmät jyvät lähtee, ei mie ja ole lyöty. Puimalla on pantu. Minkälainenhan lie tuo kaurariihipuija? Ootteko sitä puhunut? Oho. Eihän se ole sen kummempi kuin muuta. Ne jyvät lähtee. Se siikana ja se jäävi siihen. Eihän se lähde niin kuin konnessa kaikki rapisona. Ei se ole sen kummempi kaurariihi. Ennen kuin riihi saatiin puijuksi, niin sitähän uutista piti heti koettaa. No niin. Se piti. Millä lailla sitä saatiin parhaiten? Mentiin jauhamaan ja jauhettiin. Eihän sitä ollut ennen myllyjä lähellä. Jauhamalla sitä ennen piti. Kivillä jauhettiin. Ei se ollut vikaakaan ennen täällä perukkossa. Eihän sitä nyt, kun sähkömylly pyörii tuolla Kurivaamonsovessa. Minkälaiset ne kivet oli, joilla jauhettiin käsin? Niin se 2 kiveä päällekkäin ja siinä se, tässä se koro ja siinä se siili, joka se levitti kiven alle jyvät. Ja sitten kädellä pyöritettiin. Oliko siinä pikkuinen tappi, josta pyöritettiin? Ei kun keppi kerrassa ja tuolla se reikä, jossa sitten ei sitä tapista jaksa pyörittää 2, eikä se ole, jos 2 hengen jauhaa. Siinäkö 2 henkeä olisi? 2 isolla kivellä. Mitenkä jyvä pantiin kiveen? Nakattiin täällä. Jauhaa ne nytkin täällä vielä talakunnaksi. Toi opettaja Mäntykivi kävi jauhamassa tuossa Kuusistolla joka syksy. Vielä puurojauhoja. Karkkeita saa. Kaikki jyvätkö ne jauhettiin tuolla käsikivellä? Käviväthän ne aina, niin kun myllyt oli kaukana, niin sitä piti aina välillä jauhaa. Missä asti täältä myllyt on? Tuolla kirkonkylän takapuolella ja siellä Saarikoskella. Olihan niillä joillain vesimyllyjä näin lähellä, vaan eipä ne kerinä ne jauhattaa eikä kerinä pidetty. Niihin saa. Eikö täällä ole koskia sitten? Eikö varsin. Tuossa Laatvan koskessa oli se Pahasen päiväinen mylly. Siinä ne jossain. Ja tuossa Rastinpurossa oli, vaan eihän sillä saanut monta kertaa epätitelleen kunnallisesti. Miten? Tässä talossa oli sitten tuulimylly. No se ei pysy kunnossa, kun se milloin myrsky tullut, niin se särkyi ne siivet ja lipipellon alle. Tuulimyllykö oli? Tuulimylly oli tuossa meillä, vaan kaikki kun on sota-aikana hävinneet, niin Minkälainen se tuulimylly oli? no semmoiset siivet oli. Olihan tuolla siinä residentti Kallion talossa vielä pyöri, kun me oltiin evakuksessa joka päivä. Minkälaiselle paikalle ne asetti sen tuulimyllyn? Meillä oli tuossa, missä meidän sauna oli tuolla. Siinä oli sauna. Pitikö sitä käännellä tuulen mukaan?
tuulta vasta siihen. Sillä sitä sai melko lailla, kun milloin oli hyvät tuulet. Ei särkynyt se mylly, vaan se kun särkynyt miettä sanoi. Se ei kestä. Te äsken puhutte tuosta talakkunaksiin teosta. Miten sitä niitä tehdään? Talakkunaksia. Niin. Jyvät keitetään ja uunissa paistetaan. Se. Mistä on tullut oikein. Karkeaksi kun ne jauhetaan? Karkeaksi on meidän jauhattuna myllyllä ja meidän nyt jauhattaa. Joka syyshän niitä tehdään. Ja oikeinhan männeeni vuotisista ohrista toisen vuotista tuli. Millä tuo talakkuna syyvään täällä? Pannaanko rasvaa joukkoon? Panna ja milloin ei panna. Se vielä riittää, kun sotilaat kun ennen tuli tänne ja kysyttiin, että syöttikö te talakkunaa. No, tuolta kun ne tuli etelästä päin. Niille piti piimakuppia. Me ei tiettykään, että piiman kanssa. Piimaa hämmentivät, mutta talakkunaksi meillä ei syödä piiman kanssa. Vaan oppipa ne täällä syömään. Sitä parempaa se oli heistä kuin sen piiman. Talakkunassa jauhotko ne piimään pani? Niin. Tuolla on Välijoki tuolla Lieksan puolella, niin se oli meillä usein yötä ennen kuin se postia haki täältä, kun ei Jonkerin posti tullut. Se oli meillä, kun oli postipysäkki, niin meillä oli aina yötä, niin se ei osannut ensin syödä, vaan oppipa se syö. Talakkuna. On se erilaista tehdä. Samaan se on, kun me evakkoon mentiin. Me osannut heidän ruokki syö, ei yhtään. Heidän piti itse tehdä leipät siellä, siellä myös saattanut leipää. Ja hyö oppi meidän leipää mieluummin syödä. Millä lailla ne siellä leivän teki siellä Nivalassa? Oli niin kuin täällä sijan portilla sopessa. Minä luulen, että tässä on lampaan portilo tuotu. Soppa ja siihen kaikki koottiin nuo kirnuhuusiveit ja muut. Siihen, ja se siellä kylmisellä, kun oli oikein kylmä pirtti siinä Nivalassa, jossa minä olin 2 viikkoa, minä olin sitä Pyhäjärvelle mennyt. Niin, ei ymmärretty, että se on taikinavasta. Ja sitten emäntä sanoo minulle monien kertaa, nostetaan minä tuo, siinä kun oli sellainen takka, tuli vain, semmoinen keittiö. Niin, nostetaan minä tuohon nurkalle ja me nostettiin, niin minä sitten emännältä kysyin, että milloin tämä viiään sitten lampaalle, kun tämä on sittenkö kun sullaan. Sano, eihän tässä tehdään taikinota. Noin sanoi. Sitten se teki sitä taikinaa. Sitten melällä hämmenti, semmoinen melä oli, niin sitä hämmenti sitä portilla ja jauhoja. Ja siitä semmoisella, kun täällä jauho koussikaksi sanotaan niitä peltissä. Sillä ammentin pöydällä sen taikinan ja siinä alusti ja leipoi ja minä siivosin sen uunin, kun minä lämmitin. Ja sitten minä panin jälkiin puolelle uunin, kun tyttö leipoi. No eihän niillä tee mitään, ei täällä ruisrieskota sillä ole. Sitten meiltä loppui oma leipä, kun me vietiin mennessä. Minä sitten sille talon nuorelle isännälle sanoin, että mitkä me tiedämme, kun meiltä leipä loppuu ja me ei saata teidän leipää siinä. Sanoi se isäntä, että no jos te itse tiedätte, niin saattaa te tehdä punnittoja. Minä sanoin, että no mieluummin tämä itse, jos olisi asteen. Minä jo pesin sitten sen talon taikinan asteen, vaan se Onni sanoi niin, Onni oli se isäntä, jotta hänpä antaa teille saavin, jotta jos haluatte siinä tehdä, kun minä sanoin, että siellä tehdään saavissa. Ja no niinhän me tehtiin, vaan ei yhtä kertaa. Purtiloihin hävinnä oli pois sen talven pitkään sopelta. Malli muuttuu. Malli muuttuu. Ja joka talossa siellä, missä olivat nämä evakot. Eihän sitä saata ähtämään. Ja minä kun ei ole totuttu silahka perunamaitoa syömään, niin minä ei voinut sitä. Sielläkö semmoista on? Niin. No, eipä heitä kannata puhua, kun aika meni jäljellä, olihan sillä monta. Tuosta leivänteosta, selvittäkääpä alusta asti tuo leivänteko, niin kuin tuo hapanleipä täällä päin tehdään. Niin. No, mitä sä täällä hapatetaan se taikinan juuri. Ja niin kuin pannaan tänä päivänä. Sitten huomenna paistetaan, sehän tuo vaan lämpimään ja laitetaan, no sehän tullut hyvää se leipä. Mitä viimevuotisesta, niin se ei tullut korjaa, ei missään. No hyvänä jauhot.
Ei, ja niin kuin on Kajaanin myllyssä vielä, yksi meijerin myllyssä käytetty ne ruppiin. Siellä puistaat ja sehän tulee hyvä. Sehän kun hapatetaan vaan ja sitten alustetaan aamusella ja pirtti lämmitettiin. Se siinä taikinasaavissa kohoaa ja pöydällä uudestaan. Sillä lailla me kun tehtiin siellä, niin siihen ne taivui hyvää. Minkä tähän se happanoo tuossa? Onko siinä jotain ainetta? Katsepä, kun entisestä ei pestä taikinasaavia pusseen. Aina se pitää pestä, vaan ei ihan myötäistä. Sekö siitä ottaa sen? Siitä se hapa ottaa. Ei siihen tarvitse kiivaa. Onko täällä päin tehty hienoja leipiä vai pullaleipiä kumpia? Ei ole nykyään tehty hienoja. Ennenhän noita tehtiin aina kuivattaa. Ei ole tehty nykyään. Aivan semmoinen sepakaiset pullaleipiä. Onko semmoista ollut, että olisi niin kuin keväällä leivottu kovastikin paljon? Ei ole leivottu keväällä. Niin kuin ne leipoo monia. Vaikka no täällä minä en luule yhtä tällä kylällä leipää. Minä olen kuullut, että muutamat sen tähden, että ei kesällä uskalla lämmittää. On lämmitetty meillä. Aina pannaan aamulla aikaisemmin. Eikä meillä, ne katot ei meillä vetänyt nämä, vaan sitten meillä on tuossa tuo väliaikainen, kun silloin saasta tullut tuo rakentivat tuohon pihan päähän. Niin se katto on meillä pahin. Sen tähden ei saata panna oikein tulta, niin kuin sähköllä keitetään kahve aina pouvalla päivällä ja potutta. On pirtiuuni meillä pannaan, se ei säästä vielä eikä, jotta sähköä. Rieskantekohan on toisenlaista kuin leiventeko. Rieskantekohan se on toisenlaista. Sehän tehdään ihan jauhosta. Karkeimmista ja hienommista. Tehdään sitä joka pyhässä. Milloin hienosta tehdään hiivan kanssa ja sitten karkeimmista tehdään ihan hyvin. Onko täällä päin, tehdäänkö noita kukkoja? Mitä kalakukkoa? Kalakukkoa, nauriskukkoa? Tehdään sitä. Tehdään. Nauriskukkoa on nytkin jo tehty pellosta, kropista naurista. Mitenkä se tuo nauriskukko tehdään? Ne vuoltaa vaan ja keitetään ja sitten pannaan. Sokeria pannaan. Suoria voita on pantu, nyt ei ole muuta pantu. Pantiinko ennen niin kuin läskiä? Pannaan sitä talvella, vai eipä näin kesällä. Ei tule ostetuksikaan, eikä kelpaakaan. Onko pottukukkoa tehty? Tehdään pottukukkoa, marjakukkoa ja mitä vaan. Marjakukko, minkälainen se on? Kun marjasta tehdään. Sokeria pannaan. Jauhoja vähän. Vehnäjauhoja ja milloin vehnäjauhoja. Kaikki marjoja ei pottuja. Passa kuin vehnäjauhoja. Eihän sitä umpinaista tehdä tuosta marjasta? Ei. Ja ryynipiirakoitahan nyt tehdään kanssa täällä. Meillä on niin joka pyhäksi kaiken pasta, milloin minnillaasta. Ryynipiirakat? Niin. Mitenkä se tehdään? Ryynipuuro keitetään ja sitten tehdään semmoisia pikkuisia. Paastetaan sitten voilla voilla. Soikeitako tehdään? Niin. Minkä mallisia nuo kalakukot täällä päin tehdään? Se on semmoisia avopäällisiä täällä tehdään. Näin vaan käännetään. Joka puolelta kokea. Niin. Ei niille kelpaa ne umpikut. Niin kuin liiaksi ne kalat hautuu. Voita kun pannaan, niin se on parempaa vielä. Avopäällisiä. Tämännellä viikolla 3 tekivät. Tuli heti syys. Mitä kalloa niihin pannaan? Mitä myö järvestä saa. Ahventa ja särkeä. Ei ole haukia. Muikkuja ostetaan. Onko teidän aikana niitä nälkäaikoja ollut? Vaan on 2 ollut. Nälkäaikoja. Silloin minä olin kasvava, niin silloin oli sitten. Ja sittenhän oli silloin vapaussuojelehti. Silloinhan piti petäjiä. Jotta ei monella ollut sekkaansa, kun tuli vielä huonot puot. Ja kun piti sitten tasaan, kun ne pamijat sai. Kellä olisi ollut. Nehän otti. Miten
miten se tuo petäjä leiväksi tehtiin? Ei sitä leipästä kuin rieskaa. Petäjäkin kiskovat petäjää ja sitten se kuoritaan ja uunissa paahdellaan ja turvotaan semmoista huonoa. Jauhettiinko niitä vielä? Ne karkeana. Kyllähän se on evästä. Meillä tuo Aarne oli pieni, tuo vanhempi poika silloin. Ja tuo toinen oli vielä pienempi. Niin se ei voinut syödä, se oli ihan kuolta. Sille piti ihan vähimmästä niin aina parempaa antaa. Se ei voinut syödä. Sillä kuitenkin kaikki sisään. Kaikki on nähty. Mitä ne tekee? Saiko siitä sitä pihkoa pois? Se kun uunissa oli hiiloksella paahella, mutta se on siinä kohoaa pois. Eihän niitä muuten saisi. Ne on niin pitkä. Mitenkä ne puusta lie ottanut se irti? Semmoisella nylkimeksi sanotaan, kun piirtät kilomet petäjän kun kohtat, niin sitten piirtät ympärissä semmoisia leviä vaan. Ja siitä sitten halakasot ja sillä nylkimellä. Se piti isoksi levyksi ottaa. Niin. Ja talvella piti vuolta noista aivan hakata mäntyjä ja piirtissä niistä vuore ottivat ja sitten vuolivat ne siellä. Ne uuniset. Meillä ei niin tosi tarvista ollut, vaan meillä kun oli meitä kun oli 3 veljestä niitä ensin tässä. Ja sitten ne erottiin, niin se oli toisilla tiukempi vielä kuin meillä oli. Meillä oli sen verran kasvu ruvistaa, jotta meillä olisi ollut, jos ei toisille pitänyt antaa, niin meidän ei tarvinnut syödä. Mutta sepä ei ollutkaan itse isäntä siellä. Nehän jaettiin. Onko olkea pantu? Pantiin myllyssä köydet ja mitä olkea ne pani? Kaikki tai kuohuja suo. Kuohuja? Semmoisia valakkeita. Semmoiselta, joka kohoaa tuolla suolla korkealle se on. Hieno kuohu, niin sitten ne kun kuivattiin. Sairasteliko ne ihmiset siihen aikaan niistä? No ei ne hyvin. Ei, kun ne tottu kerran. Monia kuin se monta, mutta meidän ei kun silloin yhtenä talvena vaan. Ei miettiä. Ja meille tuli perunoita ja naurita tuli silloin vaan. Sitä kun toisilla ei ole, niin sitä kun ei rasti olla antamatta toiselle, kun se piti antaa aina niitä naapurille. Toinen kun tarvii. No voi hyvä. Ja kun pitää toisin nyt kohtaloa ajatella. Se Kolli, se joka tuolla asui tuolla, se on nimittu tuolta maantien takkoa. Se kun siellä asui se joukkokunta, niin sillähän sitä kun ei ollut mitään. Ei tullut mitään. Oliko sitä mitään valtioapuja silloin? Oli siellä. Ei mitään. Silloin, josta on nyt pitemmän aikaa, 70 vuotta aikaa, niin silloinhan ne antoivat, kun murro ajoi pellolle. Vaan ne piti sitten Oulusta hakea. Ensin ne kuormat ja siitä annettiin sitten ne jauhokilot silloin. Vaan ei silloin 18, niin ei mitään meidän saatuna. Meiltä kun otettiin toisille vielä, niin eihän ne meille anna. Ja sitten nyt ramma-aikana kanssa, niin ei sitä meillä ollut 1 kortti, vaan annettiin meille. Ja sitten sitä kun kuitenkin tuli aina meille vähän. Mutta 1 kortti oli vaan meillä. Ja sitten vehnäjauhoja sillä joku 100 grammaa saatiin. Vaihdettiin sitten, kun sillä otettiin niin toisilta niitä omaa vehnää alettiin kanssa. Nyt on pois liittää. Kerran saadaan ostamaan. Menestykö vehnä hyvin täällä? Menestyi se hyvinä vuosina. Ihan oikein viihteitä, jos nurmisten niistä jauhaa. Kyllä katso nyt, jos viime kesänä olisi ollut ja toiseksi tänne olisi tullut hyviä. Hyvät viljat kasvaa, kun se on mennyt. Ei haastaa kuivuus, ei kestä mikään semmoinen. Hyvässä kunnossa, kun on pellon.
Onko tällä aukealla ollut savupirttiä teidän lapsena ollessa? On ollut, vaan minä en ole tässä talossa ollut. Ennen oli 2 tässä, tällä paikalla. Vastapäätä oli, tuossa oli, se tuolla oli rakennus, missä on tuo meidän ulkorakennus, tuo itse. Siinä toinen toisessa tässä oli. Sitten kun tämän talon asukkaat tuli tuolta Ristelistä, tuli se vanha ukki tähän ja se sitten laittoi ne ulos lämpimäksi. Ne oli ne entiset asukkaat. Nämä on 80 vuotta asukkaat. Eikö siellä savuun tukehtanut lämmitysaikana? Eihän se ole allaan. Ei se ole oven päällystä alempana yhtään. Sitten kun on lakkestorvi, on sehän vettä sen savun. Ja sitten se luukku siinä oven takana, kun oli ja kissan luukku, kissaoiksi vielä nimitteli jotain. Niin se kun pannaan sitten ovi pienemmälle, niin se siitä kun henkeä, niin ei siinä ole savua. Ei siinä tarvitse savun kanssa. Se kun se uuni lämpiää, niin se kun nousuu niin kuin riihen uunista siinä se torvi siinä uuniin. Kun puut pannaan, niin sitä sen päällä. Siitä se savu nousuu ylös. Niin se... Siellä taisi isot uunit olla niissä. Isothan ne on niin kuin rauniit. Oli se tuossa Mämmälässä minun aikana siinä toisessa pirtissä. Vanhassa. Ja sitten siihen ne muututtivat. Voi monessa on täällä ollut jäljestä ja vielä kummemmatkin. Ei ihan silloin, kun nyt lähdettiin viimeisottaan, niin ei silloin enää ollut. Ei ollut hyvin kauan siihen asti, kun oli vielä Manilassa. Sivakassa tuolla. Vielä oli se. Lämmitysaikana mihinkä ne lapset pantiin, kun ovea piti auki pitää? Meissä siellä vähin oli pirtissä. Mikäpä heillä oli. Siellä ne oli. Ei sitä tarvinnut ihan selälleen panna ovea. Kun sen luukun vaan pani siitä auki ja lakkeistoraa. Lakolla se on vielä nytkin se lakkeistoru siinä tehdessä siinä pirtissä. Niin näkyy olevan. Niin. Ei sitä olekaan muualla niin kurjaa asunpaikkoa ennen kuin Lappalla tällä kylällä. Ne on täällä, kun lähtee eteenpäin, niin kommita tavat. Ne on kaikki sota-ajan. Miehet kun tultiin, niin tuossa oli meillä eloaitta, jossa oli se mylly. Niin 4 hirttä oli siinä vain maan sisään kaivaneet, niin se oli meidän rakennuksia, vaikka oli 30 huonetta. Me lähdettiin evakkoon. Tarkka on mennyt. Monia itkivät vielä, kun lähdettiin evakkoon, että kun kaikki jääpi tavarat. Minä en kyllä itke, että kun maallinen tavara on ja se on annettu ja se otetaan pois, niin totta vähän antaa tilallekin. Onpa tuolta. Se ei kannata kyllä. Eikä se siitä parane? Ei se parane, eikä sitä tee itkeä. Se otetaan meidän pahan tekkoon tähet pois. Pestiinkö noita savupirttejä sisästäpäin ennen? Seinätty. Niin. Pesti. Hiekan kansahan ne. Ei ne ollut ne likaisia alla. No yllätään, eihän ne sieltä kun ripsuvat vaan havuluuvilla, vaan allaltahan hiekan kanssa niin ylältä kun penkiltä käsi yltä. Pesti. Nehän oli puhtaat. Ja akkunapa aina pestiin hiekan kanssa ne akkunakannat, kun niitä ei ollut maallilla. Ei ne ollut likaisia. Monenlaistahan sitä on paljon pitänyt. Karstottuko se ihan lattiata myöten? Sekin? Niin. Ei ne alasin, vaikka seinälle pani vaatteessa, niin ei ne pillatunut. Siihen mikä naalat ennen kuin oli aina joka paikassa, ne oli, johon ne panivat vaatteita. Ei ne niissä pillatunut. Se ei laskea ovea alemman yhtä se savu. Ei se laskea. Missä siellä keitettiin? Keitettiin kokoassa. Kokoassahan ne keitettiin. Eikö pirtissä keitetty? Ei. Kottia toisinna päivällä siinä keittivät sinne liellä mihin hiilet. Ei. Oliko niissä isot pankot? On. Sovinissa maata.
Sitä varten ne oli laitettu sen. Ne tietysti uunin mukaan jääpihän se, kun eihän sitä hiiliä niin paljon tule uunista. Koko uuni ei osta sen täyttäisi. Oli 2. Missä oli vaan, missä syrjemmässä oli, että missä jää pitkälti sitten sitä toista puolta, niin kuin Lappin puolimasta. Mitenkä nuo syöpäläiset, menestikö ne ollenkaan niissä savuissa? Ei toki. Ei toki. Eihän nuo nytkään näissäkään viitin paljon. Ei meillä ainakaan lutikkoa, ei russakkoa. Tärpäinen jokunen tulee harvoin. No kesällähän niitä tulee. Ei tule monta meillä. Meillä kun ei ole karja täällä koessa, kun meillä tuolla laatumalla pitää. Ei meillä tule kärryksiä. Joku hyvin noista kasvitsista kuin akku. Minkä tähän siinä ei ole russakat ja luteet menestyneet? Savupirtissä. Latvallahan oli menestynyt. Kyllä vaan ei meillä ainakaan ollut. Eikä täällä minä en muista muulla kuin Latvalla. Siinä kun aina oli se pirtti, sen siivon hevosia syöttiä. Pirtissä? Niin. Appet voisi. Minkä tähän ne pirttiin toi? No, kun ei ollut muualla missä lämmittää. Tanakossa kun pitivät niin tallissa, talliko ei ole. Pirtissä syöttivät. Vielä kulki jo, että kun ennen rahtia ajoi. Niin se Latvalla kun oli niin kuin menisin meikäläisen navettaan. Pirttielukoita täällä? No, oli monta. Nyt minä en ole käynyt. Minkälainen mä aina muistellut, että ei yhtään ole korjattu sota-ajajäljestä mitään. Kaikki on reppaa. Oliko nuo astiet toisen sorttiset, nuo ruoka-astiet silloin kuin nykyään? Minkä ne ei ollut. Aina ne nauraa meidän niin matkuistiin. Puukupit oli ja puusta tekivät ne toopit, semmoiset pikkuset oikein sievät 2 korvaa. Toopit? Niin, toopit se sanoo. Mitä niillä tehtiin? Niissä pidettiin se ryypättävä ja piimät pidettiin kupissa ja puulusikalla syöttiin. Niistä otettiin aina itse kuhin semmoisen mukkiinsa sitä. Tuottiin se toopipöydässä. Ei meidän ryypätty samasta astiasta. Ei ole meidän ryypätty. Niin kuin ne monessa kyllä tekivät. Vaan puhtaana ne piettiin, kun se piettiin se hiekka-astie. Ei ne likaassia piettynyt. Päältähän ne mukaan maalassa on sisäistä sitten hiekkamesti. Ne kun oli ne astiet, joilla semmoiset niin 3-jalkaiset semmoiset korkeat ja siinä hiekka ja se vehkeet, jolla aina pestiin joka aamu. Oliko se itse kulla oma puukuppinsa? No melkeinpä se oli. Vaan söi ne jotkut aina yhdestä kupista. Eipä sitä uskallakaan kaikki syödä yhdestä kupista. Tästä vähän rajoitusta oli. Minkälaisessa paikassa niitä säilytettiin, noita astioita? Ylläthän ne oli semmoiset. Ei ne ollut ajelehtamassa ainakaan meille. Kankivuoro oli tuo iso talo, niin lusikkansa miehet pisti seinän rakkoon ja vasussa kantoivat niitä joka isenä. Ja siellä russakat nuoli. Tottahan ne on ollut puhtaasti. Minkälaisia niitä pesuvälineitä oli, kun sillä hiekalla pestiin? Tuohesta käärittiin semmoinen tuohi, kun puusta kiskottiin, niin semmoiselle hyvin lujalle tiukalla. Sitä sanottiin lötöksi sitten, sillä ja vispillä. Ja luutulla sitten päältä. Siihen vettä, kun pantiin siihen astia. Ja sitten huuhottiin puhtaalla vielä, kyllä niistä saattoi siitä, ei ne ollut likaisia. Entäpä nuo maitoastiat? Maitoastiata vietiin, aina muuri pantiin vettä kiehumaan ja sitten siellä pestiin, siinä samassa pesinpidyksi sanottiin sitä. Ja se vietiin sinne kaaloon ja sitten siellä muurissa haavoittiin ne maitot. Mutta ne kerrassa kun nostettiin, niin kuivaksi karahtivat jo. Eihän sitä kaikissa tehty sitä. Ei. Kyllä sitä oli monenlaista, että piimäveli, jotta ei laajalta sanonut. Eihän ne ole kaikki. Silloinhan ei ollut halkaisukoneitakaan.
Eihän sitä ollut alkuperäisesti, vaan minä olin 16, kun meidän hankittiin alkuperäisesti. Just rippikouluun lähdin silloin. Ja sitten silloin jäi tuo joku karjakko. Oli se, täältä se oli alkuperäisesti se poliisin tyttö, niin oli niin se Oulussa, se oli semmoinen läänin karjakoksi vielä sanottiin, se kävi laittamassa sen koneen. Semmoinen Ruunu-niminen oli pitkällään pyörissä kuula Pötkylä. Yhteeni sitten tuon Mämmälän ja tämän talon kanssa. Vuorovuoksi muutettiin sitä toisen talon. No entäpä ennen sitä, miten kerma saatiin erillään? Ei kun siinä pitissä aina saada. Siihen kun pannaan tiimimmä, niin kohoahan se maidon kärjestä. Mitenkä siitä otettiin? Ne ottivat tuolla semmoisella kauhalla siitä. Se oli sitä puusta tehnyt ihan varsinaista semmoiset matalat. Pienet. Mutta ei lusikalla, kun semmoinen pieni, vähän isompi niin kuin lusikat ne kauhat. Eikö se kauhaan tarttunut kermaan? No nehän kasteli ensin sen märäksi, eihän se tarttu. Ei se tarttu. Sillä lailla. Kaikkihan nähtynä maailmassa. Sitä liian pitkä ellän. Itse kirnuttiin silloin. Itse. Minkälaiset kirnut täällä päin on? Semmoinen vaan korkea ja siinä se kipa. On meillä vielä nytkin malliksi kirnut tuolla aamassa. Millä ne kirnusi? Siinähän oli joku väline, jolla kirnusi. No niin mäntä semmoinen, kirnunmänneksi sanottiin. Semmoisessa kepinnenässä se lauta ja siinä reijät ja vielä näin kuppasi, että se ei purskaha. On meillä nyt oikeakin kirnu, vai ei ole kirnuttu moneen vuoteen. Se ja sitten se vanha entinen kirnu teki nuo Kalli, kun tultiin evakosta, milläpä sitä kirnusi, eikö ei ollut mitään. Ennen kuin alkoi vekketä. Ei ollut mitään. Evakosta tultiin, niin yhden hevosen kärryssä tuli ne tavarat tuolta Maunolla. Me oltiin 3 kuukautta, kun rakentivat tätä. Hevosen kärryssä tuli kaikki vehkeet. Minä sanoin, että nyt saisin monta autokuormaa panna lähtemään. Onpa tullut. Kyllähän sitä kertyy, kun asuu ja yrittää. On liian yrittäjiä, on meidän miehet. Ne ei kyllä vähällä olisi. Kirnusiko ne ennen useammanlaista voita täällä? Ei, no se on sitä, jota täällä sanottiin höppöiväksi, on tänne roppavoiksi sanoa sitä. Sitä kirnuttiin ja sitten. Eipä sitä saanutkaan, jos sitä ei taapaksi saanut yhteisiä, jos vaan sitä kirnuttu. Se oli pakko. Miten se tuo röppö tehtiin? Ei muuta kuin kerma lämmitettiin vaan ja kirnuttiin, niin se heti paikalla meni ihan vuodeksi. Mistä pantiin vielä siihen kirnuun, niin suolat ja siinä kirnuttiin paremmin. Ei jäänyt suolat sekaan toiset toiseen. Oliko se paha pillautumaan? Ei se ole paha. Ihan kun käypä sitä kauaksi, aina kirnuta kerran. Sitä. Ei sitä kauaksi. Niin päiväksi. No tuo tavallinen voi, sekö eri lailla pitää kirnuta? No sehän pitää kerma jäähyttää ihan. Se haaleasta kermasta se alakää voi kirnuttaa. Eri lailla sehän pitää kerma hyväksi jäähyttää. Minä olen kuullut, että ei tuo kerma kaikilla emännillä rupea samalla voiksi. Ei se kuulu ruppaa, vaan meillä on ruvennut hyvästi. Meillä on tuo semmoinen vanerista tuo, minä monien kerran Kajaanissa ostin sen kirnun heti sora-äidiltä. Jota pyöritetään. Ja siinä semmoinen häkkärä, niin kuin tuossa on viskuukoneessa se. Oottakaa, että nähnyt noita, joilla on riihen russaamassa siinä. On näin. Meillä on uusi kone sehi. Kun ostettiin silloin, niin semmoinen häkkärä siinä, niin ei tarvitse kauan pyörittää ennen kuin on voima. Semmoinen vaneri, niin siinä se kansi sitten tehdä. Oletteko sitä huomannut, että eri lehmillä olisi erilainen kerma? Onhan se. Siinä on iso erotus kermassa. Meillä on niin hyvä maito. Se meillä kun on rasvaprosentti yli 5 aina meillä.
Ei meillä ole kuin 8 lehmää. 9 pitikin laittaa teurastamaan. Vaan 9 heti pois. Rupeaako kaikkiin lehmiin kerma yhtä lailla voiksi? Eipä ole kirnuttu. Meillä kun ei ole kirnuttu, niin ei tosiaan kuinka monta vuotta lie aikaa. Eikä sitä, me kun ei ole siinä tarkastusyhdistyksessä. Ei ole. Niin minä en osaa sanoa, sen näkee sitten lypsäessä. Mistä se lypsäessä näkee? No se on toisessa ihan niin ruskeata maito. Yhtä lehmää on meillä sanonut, että se on huono maito. Toiset lehmät ovat parempia lypsää kuin toiset. Kanihan nuo sanoo. Minä en ole nyt lypsännyt 10 vuotta ja vähän yli sitten lypsänyt, kun nuoremmat lypsät. Meillä sitten tuo lypsää tuo toinen mies.